Jännitetään, tuleeko bonari vai ei. No tulihan se. Söpövartija. Vähän lisää panoksia tarvittaisiin. Niin ne vesatkin oltiin tosiaan tilattu, tai outlavit tässä. 3 niitä sinne samaan aikaan. Vähintään. Nyt sentään päästään seuraavalle tasolle. Yes. Sitten vielä vähän lisempää. Jos tonne loppuun asti päästään, niin siellä on takuu varmasti 5 vesaa. Yeah. Anna tulla nytten. Vähän huonoihin kohtiin meni. No menee sieltä sentään läpi aakkosta, mutta vähän. Ai menihän sieltä pyöräkin läpi. Eikö muka mennyt aakkoset? Mä katsoin, että ne on kaikki samaa, mutta ei näköisesti ollutkaan. Nyt outlaveja tarvittaisiin. Lisempää. Alkaa kierrokset loppuu muuten kesken. Vielä 1 tarvittais. Tule. Tule. Yes, tulihan se sieltä. Oi, ja siellä on oikein 4 panosta. Yes. Ja sitten vähän vielä lisempää. Nyt sinne eteen ja jotain läpi. No keskelle kävi kanssa. Oi ja 50x! Anna! Yes! Ja 75! Anto! Yes! Yes! Yes sieltä! Haha! Ai vittu! 2540! Yes! Naps! Siitä lähti! Haha! Haha! Tätä ollaan odotettu! Yes! 6413 ja siitä naps! Nyt oli napsu! Tää on paras mitä mä oon ikinä saanut! Yes! Kyllä kannatti ottaa Duel John! Ja sieltä 6491 ja 40!